Ajelimme Norjaan ja majoituimme Lyngenvuonon rantaan Olderdaleniin. Lähdimme skauttaamaan Gavtavarrin polun alun valmiiksi, jotta siihen ei tuhrautuisi aamulla turhaa aikaa. Polun alku löytyy hautausmaan takaa, ja joku voisi tämän loppusijoituspaikan logistisesta läheisyydestä varmaan mustaakin huumoria repäistä. Paikan päällä Gavtavarri näytti nimittäin huomattavasti jyrkemmältä kuin kartassa, ja siinä oli lukuisia suuria jyrkänteitä. Ihmettelimme, miten polku voi nousta niin jyrkästä kohdasta, kuin mihin se oli karttaan merkitty. Pähkäilin kuitenkin, että kun se polku kartassa on, niin eiköhän siitä ylös pääse, ja eiköhän kaikkialta ylös pääse, jos tunturikoivu siinä pystyy kasvamaan. Ennen nukkumaan menoa katsottiin vielä säätiedotuksia ja seuraavalle päivälle oli luvattu poutaa alkuiltaan asti. Sen jälkeen alkaisi sataa ja sankat pilvet todennäköisesti veisivät näkyvyyden ylhäältä vuoristosta. Eli aamulla starttaamalla pitäisi olla sopiva sääikkuna huiputukselle. Aamulla näytti siltä, että ennuste pitää paikkansa ja aloitimme nousun. Meillä ei ollut kunnon paperikarttaa maastosta, mutta otimme kuvakaappauksilla norjeskartta.no-sivuston karttoja talteen kännyköihimme. Lisäksi pakkasimme kompassit, kuorivaatteet ja untuvatakit mukaan varmuuden varalle. Lyngenvuonolla Olderdalenissa ja lähdetään kiipeämään tuolle Gavtavarrille ylös. Kyllähän sieltä jyrkältä rinteeltä tosiaan polku johti ylös puurajaan ja tunturikoivuista sai jyrkissä paikoissa hyviä kädensijoja. Siellä on Lyngenvuonoa tuolta suon toisesta puolesta lähdettiin nousee ylös. Nyt ollaan noustu 340 ja melkein tonni jäljellä. Mutta polku katosi. Puurajan päästöämme katosi polku yhtäkkiä. Pidimme tuumaustauon ja katselimme karttoja, reittiselostuksia ja säätä. Päätimme jatkaa matkaa kompassisuunnalla ja katsoa löytyisikö polku taas ylärinteestä. Välillä polun tapaisia kohtia tuli vastaan, mutta ne loppuivat aina muutaman metrin päästä. Taisivat olla vain veden kuluttamia kohtia. Yritimme katsoa taaksepäin alas aina jonkun maamerkin, jonka avulla löytäisimme takaisin alas puurajaan sinne polun päättymispisteeseen. Aina kun edellinen maamerkki ei enää meinannut näkyä, katsoimme uuden, jolta taas näkyisi edelliselle. Saavuimme jyrkänteiden reunoja seurailleen pullonkaulana toimivalle harjanteelle, jota pitkin pääsi nousemaan vuoren seuraavalle parvekkeelle. Tässä kohdassa näkyy muutamia vanhoja matalia keppejä ilmeisesti reittimerkkinä. Muualla ei ollut mitään keppejä tai maalattuja kiviä reitin merkkinä. Saavuttuamme seuraavalle hyllylle, joka oli edellistä suurempi, avautui näkymä taas seuraavalle valehuipulle. Nyt alusta muuttui entistä teknisemmäksi rakkakivikoksi, jossa joka toinen kivi keikkui jalan alla. Piti varoa joka askelta. Taaskin katselimme taakse ja pidimme mielessä, mistä kohdasta olimme nousseet, jos sumupilvet tulisivat päälle. Tätä kasvia näkyy paljon vuoren karulla ylärinteellä. Sitä ei meinannut löytyä mistään kasvikirjoista, mutta lopulta ruotsinkielisiä sivuja hyväksi käyttäen Hanna selvitti mysteerin. Se on tunturi-liekovarpio ja on Suomessa erittäin harvinainen ja löytyy vain käsivarren joiltain suurtuntureilta. Tunnistamista vaikeutti vielä se, että punainen väri ei ole kasvin kukintoa eikä ruskaa, vaan sienitauti nimeltä liekovarpion iso pöhö. Tunturisopulista saimme ekan näköhavainnon. Karkujuoksemisääniä olimme kuulleet jo alempaakin. Tämä on ilmeisesti hyvä sopulivuosi.
Ohitimme kilometrin korkeuden. Yhtäkkiä vasemmalta kuului kova ja outo ääni, aivan kuin joku syöksyvirtaus olisi iskenyt. Samassa huomasimme 2 hävittäjän lentävän alapuolellamme alhaalla laaksossa Gautavarrin ja Nordmark-Tindelin välissä. Olisikohan ollut joku tutkalta suojaslentämisen harjoitus, josta tulikin mieleen urbaani legenda Lapin lennoston vapaalaskua harrastaneesta ja myös hiihdonopettajan hommia tehneestä lentäjästä, joka kävi Drakenilla jälkipoltin päällä pudottamassa pahimmat lumivyörylivat Pyhän Isokurusta. Ilmeisesti tieto tästä tempusta ei kiirinyt puolustusvoimissa ainakaan organisaatiossa ylöspäin, koska lentäjä yleni myöhemmin kenraaliksi. Saavuimme taas uudelle valehuipulle. Nyt Gautavarin Lyngeninvuonon puoleinen huippu oli jo näkyvissä ja aika lähellä. Katsoimme kelloa. Aika oli kulunut 2,5 tuntia. Katsoimme karttaa ja korkeammalle huipulle oli vielä pitkä matka, vaikka nousumetrejä ei ollutkaan enää kovin paljoa. Gautavarin korkein kohta on nimittäin kaakossa vastakkaisella puolella Olderdalenista käsin. Koko matka sinne olisi merkkaamatonta ja polutonta rakkakivikkoa. Voimia meillä oli jäljellä vielä hyvin, eväitä ei enää niin paljon. Varsinkaan vettä, koska oli niin kuivaa, että me nähneet matkalla yhtään puroa. Tuumaustavan päätteeksi päätimme olla järkeviä ja antaa huiputushaluille periksi. Eiköhän maisemat olleet tästäkin korkeudesta jo lähes samat kuin huipulta, ja tästä löytäisimme ainakin turvallisesti takaisin alas, emmekä jäisi mahdollisesti sateeseen tai sumuun. Vaikka alaspäin oli periaatteessa kevyempi mennä, oli se reisille huomattavasti rasittavampaa. Gautavarri oli hieno vuori. Jäimme vain vähän ihmettelemään, miksi Norgeskartta-karttapalveluun oli merkitty, että korkeammalle huipulle menisi polku. Samoin mietimme, miksi Uuti Nord vaelluskohdesivusto ei kertonut selvästi, että Gautavarrille ei mene polkua. Sivustolla oli myös kartta, jossa polku näkyi, ja sivustolla sanottiin, että reitti on viitoitettu, mutta merkattu vain osittain. Ymmärsin siitä, että polun varrella ei ole jatkuvia merkkejä, mutta polun risteyksissä on viitat. Ei tullut oikein mieleenkään, että polkua ei olisi ollenkaan. Tuossa piilee mielestäni riski, että joku lähtee täysin ilman karttaa tai suunnistusta tai huiputtumaan kyseistä vuorta. Hyvällä näkyvyydellä ongelmia ei varmasti ole, mutta sumun iskiessä sieltä ei ole helppoa löytää reittiä alas. Sumuun liittyy myös minun itse tekemäni käännösvirhe Uuti Nord-sivuston ohjeissa. Luulin, että icke gå upp på flaten till det högste punktet tarkoittaa sitä, että älä mene sumussa korkeammalle kohdalle. Ihmettelin, että miten sumusta varoitetaan myöskin niin edesvastuuttomasti, että sumu ei voisi iskeä äkillisesti vuoristossa, kun on jo päättänyt lähteä puurajasta hyvän kelin vallitessa kohti huippua. Myöhemmin tajusin Google-kääntäjän avulla, että vika olikin minun norjan taidoissani ja flaten-termi ei ollutkaan sumu, vaan tässä kiellettiin jatkamasta siitä Olderdalenin puolen huipulta sinne kaakkoon vuoren korkeammalle kohdalle. En tiedä mistä tämä kielto johtuu, kun karttojen mukaan sinne kuitenkin johtaa oikein polkukin, jota siis oikeasti ei ole olemassa. En halua kuitenkaan liikaa mollata Uuti Nord-sivustoa, koska se tarjosi meille todella hyvää tietoa retkikohteista. Pitäisi vain muistaa, että norjalaiset ovat todellista ulkoilukansaa ja heillä ilmeisesti se on itsestäänselvyys, että luonnossa liikkujat osaavat suunnistaa, käyttää kompassia, korkeusmittaria ja eivät tarvitse turvakaiteita. Voisiko myös olla, että norjalaiset merkkaavatkin karttoihin polun katkoviivalla suositellun reitin vuoren huipulle? Seuraavina päivinä kävimme myös muissa Uuti Nord-sivuston kohteissa ja niissä polku johti perille kohteeseen saakka. Kävimme muun muassa Storhaugenilla katsomassa norjalaista hienoa hyttää eli autiotupaa tai päivätupaa. Storhaugeni massiivilla mennään tonne ylöspäin, siellä on joku paikallinen hytte miehittämätön, mutta mennään katsoa sitä. Vähän kuin UK:n Rautulammen uusi tupa. Ja Fosselfossenin 64 metrin vapaan pudotuksen hienoa vesiputousta. Aivan kuin Islannissa olisi.
Sitten ne miekkavalaat. Olen aikaisemmin nähnyt kaskelotteja valassafareilla Andeneessissa. Luulin, että miekkavalaita voisi nähdä Norjan vuonoissa vain talvella ja siksi ajattelin näkemiämme aluksi pyöriäisiksi, mutta kun musta väri, iso terävä selkäävä ja valkoinen laikku näkyivät, oli se pakko uskoa. Miekkavalaita voi hyvällä tuurilla nähdä näin kesälläkin. Näyttääkö se miekkavalaalta? Ruokaketjun huipun petoina miekkavalainen ei tarvitse pelätä muita saalistajia, paitsi ihmistä. Niiden tiedetään saalistavan jopa valkohaita, kaskelotteja ja hetulavalaita. Miekkavalaat ovat ainoita valaita, jotka saalistavat muita nisäkkäitä. Keskimäärin miekkavalaat syövät jopa yli 200 kiloa ravintoa päivässä. Oli huikea luontokokemus nähdä sattumalta villejä miekkavalaita. Samoin luulin, että Lyngenin vuonolla ei olisi lunneja, vaan niiden bongaamiseen parhaat paikat olisivat Norjassa Hornojan, Runden ja Bleikin saaret. Mutta kyllä niitä vain Lyngenissäkin on ja ruokailevat samassa paikassa kuin miekkavalaat. Nämä videolla näkyvät lunnit kävimme kuvaamassa Hornojalla aikaisemmin kesällä. Vielä kun vaelluspäivän jälkeen kalaonnikin oli suotuisa ja sain saaliiksi ekan kerran makrilleja, jotka osoittautuvat vahvoiksi taistelijoiksi siiman päässä, vähän ruotoisiksi ja ainakin tuoreena todella herkullisiksi, niin voi sanoa Norjan tarjonneen jälleen kerran todella upeita elämyksiä.